Katsotaan vähän sen sitä vastamainoksen uudistusta. Tätä on nyt vedetty ainakin 4 kertaa. Ja mä laitoin nytten tuonne Notebook LM:ään niin meidän aikaisemman vastamainossuunnitelman, opiskelijan ohjeet ja sitten esityksen, millä mä oon pohjustannut sitä. Ja sitten mä laitoin myöskin tuon opetussuunnitelman, aikuisten lukiokoulutuksen opetussuunnitelman sekä sitten 10 sivua tuolta internetistä, missä oli kuvanlukutaidosta vastamainonnasta. Mä oon huomannut, että tämä on vaikea tehtävä. Tämähän on ollut nyt tänä syksynäkin ylioppilastutkinnossa tämä vastamainos. Ja ylipäätänsä niin kuin kuvanlukutaito ja kuva-analyysi ja sitten tämmöinen monikerroksellisuus. Tämähän opettaa niin kuin viestinnän monikerroksellisuuteen ja katsomaan niin kuin niitä monenlaisia keinoja vaikuttaa ihmiseen. Sitten tämä vastuullisuus on minusta kauhean kiva, että me tuodaan sitten se kestävän tulevaisuuden päämäärät tähän kohtaan. Kyllä, ja me pidän tästä niin kuin ylipäätänsä tosi paljon tästä niin kuin vastamainonta teemasta, koska tämä on just sellainen hirveän hyvä esimerkki siitä, että millä tavalla tämä voi olla monialainen, joku tällainen yksittäinen teema. Tämähän on, tai siihen voi niin kuin opiskelija omien vahvuuksiensa mukaan periaatteessa tuoda niitä erilaisia teemoja ihan jostakin niin kuin tarkemmasta kielen ja viestinnän niin kuin analyysistä tai sitten juuri tätä kuluttajakriittisyyttä, ylipäätänsä argumentointia näiden avulla, että koska ne on tietynlaisten viestiä argumentointia, ne vastamainokset ihan itsessään. Yksi kysymys, minkä me voisin tuohon niin kuin mielelläni, jos ei viittit siltä kysyä täältä Notebook LM:ltä, niin miten tämä vastamainos teemakohta harjoite niin kuin tukee lukion laaja-alaisen osaamisten harjoittelua kautta niiden osaamisten kehittymistä tai jotenkin tälleen, jos muotoilisi? Pystyy yleensä tosi hyvin yhdistämään sinne laaja-alaisin näitä, kun mä oon tätä käyttänyt jo monien muidenkin juttujen apuna. Sinne voi monen oppiaineen sisältöjä yhdistää ja sitten kyllä tähän niin kuin eettisyys- ja ympäristöosaaminen siihen kiinnittyy hyvin ja sitten just tämä globaali kulttuuriosaamisessa nämä tuotantoketjut, joita on hirveän vaikea hahmottaa. Tämähän on sitten semmoinen, mikä niin tuossa voisi vähän jo markkinoida ketu kakkostakin. Sit. Mielenkiintoinen kysymys voisi olla myöskin tällainen, että millä tavoin tämä harjoitus tukee ekososiaalisen sivistyksen arvojen kehittymistä tai kehittämistä tai ymmärtämistä, hahmottamista. Kun se on kuitenkin tässä ketuoppiaineessa siellä niin kuin se arvo, tausta tai arvopohja. Katsotaan, löytääkö tämä, kun mulla ei ollut nyt ekososiaalisen sivistyksen määritelmiä tuolla lähdeaineessa. Joo, tällä on. Tällä on jonkin tyyppinen sellainen kuitenkin se perusdatasetti olemassa, niin. Mutta en tiedä kuinka laaja se on. Joo. Kulutuskulttuurin mainonnan vaikutus yksilöön yhteiskuntaan. Kyllä se, kato kun noi oli kuitenkin, tuolla oli Eetin sivut ja muut, niin kyllä se löysi. Joo. Kriittinen ajattelu, vastuullisuus, yhteiskunnallinen vaikuttaminen, yksilöllisyys, voimaantuminen, nämähän on hyvin lähellä niin kuin, noita lukion laaja-alaisiakin. On. Ja tämä on minusta kyllä hyvä että pyritään pois siitä opettaja opettaa, että opiskelijoille annetaan tilaa omalle ajattelulle ja pohdinnalle. Juuri näin. Sä voisit vielä niin ChatGPT:n kanssa ideoida sitä tekoälyn hyödyntämistä vastamainoksessa. Haluaisit sä esimerkiksi tämän muistiinpanon siihen avuksi? Tuosta noin, ja nyt me on tuonne, että tuon, ja haluatko se, että me laitetaan tämän niin kuin ihan niin kuin doksina vai tekstiliitteinä vai copy-pastina vai? Ihan miten vaan. Sä joo, voit. Laitetaan sitten vaikka tuolla tavalla, toi on ihan niin kuin se nopein, että se on ihan vaan tuolla copy-pastina ja alussa on tämä varsinainen
syöte, joka on tällä hetkellä, että miten vastamainottoteeman opiskelussa lukiossa voisi hyödyntää kielimalleja ketu 1 kestävä tulevaisuusopintojaksolla. Tämä on sen verran muistaa minun juttuja tällä hetkellä, että tämä luultavasti tekee ihan järkevää settiä. Eli kielimallien hyödyntä vastamainontaa voi rikastuttaa oppimisprosessia monella tapaa. Luova ideointi, vastamainokset sanallisia elementtejä, kuten joo, tämä on aika basic juttua, mutta totta kai just tällaisen, tämä on tätä valkoisen paperin kammo-asetelmaa. Mm. Eli just sä voit käyttää siinä muodostamisessa erilaisia viestintätyylejä toki. Niin, se on itse asiassa varmaan ihan mielenkiintoista katsoa just sitä, että miten muuttuu se viestin sävy, kun sinne laittaa juuri erilaisia kohdeyleisöjä ja muita, millä se vastamainos olisi selkeästi kohdistettu tai jotain tämän tyyppisiä, mikä voi olla ihan jännä. Tuosta mulle tuli mieleen, että tuossa voisi myöskin sitten antaa ohjeissakin sen, että voisi miettiä sitä alustaa, että onko se TikTok se alusta vai onko se sitten, että laitetaan juliste seinälle tai muuta. Se kuitenkin se konteksti, missä se mainos tulee vastaan, vaikuttaa aika paljon. Kyllä. Ja sitten tuossa on, että opiskelijat voisivat syöttää mainoksia kielimalleille ja pyytää analysoimaan mainosten viestejä ja vaikuttamiskeinoja. No, tämähän toimisi ihan periaatteessa sillä tavalla, että siinä toki pitää olla sen tekijäoikeuden kanssa sitten vähän tarkkana, että mitä mainoksia mahdollisesti voi laittaa. Tässä on tekijänoikeudet oikeasti rajoittaa ihan hirveän paljon mediakasvatusta, että niitä ei saa käyttää. Mutta tässä voisi kyllä harjoittelun vuoksi ottaa tuolta Finnasta tekijänoikeuksista vapautuneita vanhoja mainoksia. Joo. Just näin. Tämä olikin oikein hyvä idea. Joo. Niissä on itse asiassa, niissä vanhemmissa on vielä joskus vähän räväkämpi sävy. Niin kyllä. On. Joo, ja se kuvallinen ilmaisukin, niin siellä on vaikka mitä, että niillä voisi harjoitella. Se voisi olla muuten hauska ennakkotehtävä. Olisi. Tuohon kannustan, että toi voi olla että oikein mielenkiintoinen. Kokeilepas vielä kysyä siltä, että mitkä tämmöiset maksuttomat tekoälysovellukset voisi toimia vastamainoksen tekemiseen kuvana taikka videona. Ja se voisi olla kyllä, mehän tiedetään itse niitä, mutta nytkin tänäänkin taas on tullut uusi videoapulainen. Ja kun mä oon joskus kysynyt chat-GPT:ltä vinkkiä ihan näihinkin sovelluksiin, niin Canva tietenkin. Mm. Crayonia en kyllä suosittele. Joo, sillä ei pysty kauheasti. Monet näistä varmaan on ihan hyviä niin kuin monella tapaa, ja sitten niin kuin yksi tietenkin sellainen, missä pystyy tekemään aiheesta kuin aiheesta esimerkiksi jonkinnäköisen jutun, niin on InVideo, mikä voi niin kuin saada aika hyvin, mutta se on just sitä stokkismateriaalia, mutta se voi olla juuri tällaiseen, että sieltä voi tulla aika hyviä niin kuin tällaisia mainosvideoita. Joo. Mutta hei, näistä mä saan rakenneltua. Mä laitan nyt historiallisen mainoksen kuva-analyysin ennakkotehtäväksi. Nyt mä saan ihan tosi hyvin uudistettua tätä moneen kertaan pyöritettyä. Kyllä. Notebookin jutut oli kyllä ihan jotkut jopa nerokkaita tuossa. Ja se tekee tosi tehokkaasti niitä tiivistelmiä, että itellä kestäisi, tuossakin oli, kun mulla oli 10 verkkosivustoa, jota mä vaan silmäillyt, niin se löysi hirmuisen hyvin sieltä, niin kuin vaikka epäilin, ettei se siitä ekososiaalisesta sivistyksestä nyt löydä, kun en mä siitä laittanut, mutta... Joo. Mutta niin, se olisi muutaman klikkauksen takana. Niin.